No niin, eli kerron tosiaan uusista energiamerkinnöissä, jotka ovat nyt tulossa kovaa vauhtia käyttöön. Tässä mun esityksessä aion ensin puhua vähän taustasta, mikä liittyy näihin energiamerkintöihin, ja sitten lähdetään tähän, että miksi ne muuttuu, mikä niissä muuttuu, mitä tuotteita tämä muutos koskee ja mikä on aikataulu näille muutoksille. Ja käsitellään myös sitä, että mikä tulee pysymään ennallaan ja sitten mainostan sivustoa, josta löytyy todella hyvin lisätietoa näihin asioihin liittyen. Energiamerkintähän on ollut käytössä jo reilu 20 vuotta ja se pääideanahan on ohjata kuluttajia siellä kaupassa valitsemaan sellaiset tuotteet, jotka kuluttaa vähän energiaa. Tutkimusten mukaan tämä energiamerkinnän tulo on aiheuttanut sen, että laitteista on tullut tehokkaampia, eli se on luonut sellaista tietynlaista kilpailuasetelmaa. Ja tutkimusten mukaan myös kuluttajille tämä merkki on yleisesti ottaen tuttu. Eli suomalaisista tutkimusten mukaan 80% tiesi, että mikä energiamerkki on. Mutta sitten kun kyseltiin niistä vähän tarkemmin, niin tämä nykyinen luokittelu, jossa paras luokka on A+++ ja huonoin G, niin se on aiheuttanut jonkin verran hämmennystä kuluttajissa. Eli ei ole ihan ymmärretty, että mikä se plussien merkitys siellä on. Ja tutkimusten mukaan niin kuluttajien mielissä sillä, että onko siinä nyt 3 plussaa vai 2 plussaa, niin ei tuonut niin suurta eroa mielikuvissa kuin mitä sitten olisi se, että A versus B, on se, että jos on A++ versus A++. Ja tämän takia tähän päätettiin tehdä muutoksia. Ja sitten on myös havaittu se, että tämä vanha luokittelu, mikä niissä on, tai niin kuin nämä tehojen jakautumat, on niin kuin vähän vanhentunutta versus se, mitä nykyteknologia on. Eli käytännössä monessa tuoteryhmässä kaikki tuotteet, mitä markkinoilla on, oli jo siellä parissa ylimmässä luokassa. Ja sitten myös ekosuunnitteluasetus on tehnyt sen, että voi olla, että merkinnässä on niitä luokkia, joita ei edes saisi olla myynnissä. Että joillakin tuotteilla esimerkiksi A-luokka on niin kuin huonoin, mitä saa olla myynnissä, ja B, C, D ei edes saisi myydä. Niin se on myös tuonut vähän hämäännystä. Ja lisäksi kun on luotu tällainen yhteinen tuotetietokanta EPREL, joka siis koskee näitä energiamerkintöjä, josta tulen kertomaan sitten 2 viikon päästä, niin haluttiin tästä energiamerkinnästä myös sinne linkki, koska siellä on myös kuluttajille oleva osio. Ja mikä tulee merkinnöissä muuttumaan, niin on se, että niistä plussista luovutaan ja tämä luokitus tulee olemaan A-G-akselilla. Ja nämä luokkien arvot tullaan uudelleen skaalaamaan ja tarkoitus on, että se skaalaus on nykymarkkinoiden mukaan tehty niin, että ei olisi niin hyviä tuotteita, että ne sinne A-luokkaan pääsisi, eli on jätetty tilaa kehitykselle. Eli nykyiset A+++-laitteet on tässä uudessa merkissä luokassa B tai C, riippuen tuoteryhmästä. Ja sitten tätä itse merkintää on myös visuaalisesti jonkin verran muokattu niin, että se tarjoaisi kuluttajille enemmän tietoa ja olisi selkeämmin luettavissa. Ja sitten sinne on tuotu tällainen QR-koodi, jolla pääsee siihen EPREL-tuotetietokantaan katsomaan vielä lisätietoja, jos haluaa. Tässä on nyt rinnakkain jääkaapin tai jääkaappipakastimen energiamerkinnät, eli toisella puolella vanha merkki ja toisella puolella uusi merkki. Niin se, mikä tulee muuttumaan, on tosiaan, että tänne ylhäälle tulee se QR-koodi. Että tätä kun älypuhelimella skannaa, niin sitten se vie sinne EPREL-tuotetietokantaan, missä pitäisi löytyä kaikki energiamerkityt tuotteet.
Ja sitten tämä skaalaus on tosiaan muuttunut. Eli täällä oli tämä A+++ parhaana, niin täällä se on se A. Ja sitten tämä energian kulutus, vuosikulutus on tuotu selkeämmin ja vähän yhtenäisemmin kaikille energiamerkeille näkyviin. Ja sitten näitä piktogrammeja, jotka kuvaa muita ominaisuuksia, mitä siinä tuotteessa on. Esimerkiksi tässä nyt on sen pakasteosaston tilavuutta ja äänitasoa ja muuta, niin näitä on muokattu selkeämmiksi. Onhan tämä niin kuin helpompi lukea. Tämä näyttää, toki tämä vähän suttunen kuva muutenkin, mutta että on niin kuin selkeämmin näistä ehkä havaittavissa, että mistä ominaisuudesta on kyse. Ja millä tuotteella tämä energiamerkintä tulee muuttumaan? No pitkällä aikavälillä kaikissa, mutta että nyt tässä ihan ensimmäisessä aallossa muutos koskee näitä yleisiä kodinkoneita, eli jääkaappeja, pakastimia, viinikaappeja, astianpesukoneita, pyykinpesukoneita, kuivaavia pyykinpesukoneita, televisioita, näyttöjä, pitää mukanaan myös, televisiot olikin mainittu, ne on samaa asetusta. Ja sitten myös tällaisia kaupan kylmäsäilytyslaitteita, joissa on myyntitoiminto, eli esimerkiksi juoma-automaatti on sellainen tyypillinen, tällainen, missä on kylmiä virvoitusjuomia. Ja sitten lamput tulee myös muuttumaan. Ja toistaiseksi vanhoina tulee pysymään ilmastointilaitteet, uunit, kiinteän polttoaineen kattilat, liesituulettimet, kuivasummut ja vedenlämmittimet. Mutta että niillekin sitten myöhemmin tulee uudet merkinnät. Mä mietin, että käynkö kaikki merkinnät läpi, mutta totesin, että ehkä en tässä nyt siihen ryhdy, koska näille on luotu todella hyvä sivusto, mistä nämä kaikki merkinnät löytyvät. Ja myös ne tiedot, mitä ne sisältää ja mikä niissä muuttuu, on siinä todella selkeästi listattu. Eli Energiavirasto on luonut tällaisen sivuston kuin energiamerkintä.fi, niin sieltä kannattaa käydä katsomassa nämä tuoteryhmäkohtaiset merkinnät, että millaisia niistä on tullut. Ja sitten tämä itse aikataulu. Eli nyt ollaan 3. päivässä, niin pari päivää sitten jo muuttui tämä lainsäädäntö niin, että tavaran toimittaja. No tämä itse asiassa näihin aikaisempiin verrattuna energiamerkintälainsäädäntö ei tunne myöskään näitä talouden toimijoita, joita juuri äsken esitettiin, vaan siellä puhutaan tavaran toimittajista ja jälleenmyyjistä, mutta että käytännössä tavaran toimittaja on tämä valmistaja tai EU-maahantuoja ja jälleenmyyjä on sitten se jakelija. Tai se voi jälleenmyyjä olla toki myös sama taho, joka maahan tuo. Mutta että siinä on vain 2 näitä toimijoita. Mutta että ne tuotteet, jotka saatetaan markkinoille nyt tai toissa päivästä eteenpäin, niin niille pitäisi jo toimittaa uusi merkintä sinne jälleenmyyjälle valmiiksi laitettavaksi kauppaan. Mutta sitä ei saa vielä laittaa, vaan niitä merkintöjä ruvetaan laittamaan esille vasta 1.3.2021 lähtien. Eli ensi vuoden maaliskuun 1. päivä pitäisi ruveta näkymään kaupoissa näitä uusia merkintöjä. Tätä muutosta ei tarvitse tehdä yhdessä yössä, vaan siinä on aikaa. Ja 18.3. pitäisi olla kaikki muutettuna. Ja sitten jos käy niin, että se tavarantoimittaja on lopettanut toimintonsa, niin näillä tuotteilla sitä merkintää ei tarvitse vaihtaa, vaan voi käyttää niitä vanhoja vielä tuonne melkein ensi vuoden loppuun saakka. Tämä muutos koskee nyt kaikkia muita tuoteryhmiä, paitsi lampuja. Eli lampuilla tämä aikataulu on eri. Lampuillahan se energiamerkintä on siinä pakkauksen kyljessä, niin sen takia niille on annettu pidemmät aikataulut tähän. Eli lampuilla pitäisi ruveta toimittaa uutta merkkiä
1.5. lähtien. Ja se pitäisi ruveta näkymään tuotteissa 1.9. lähtien ensi vuonna. Ja siinä sitten tämä aika, että millä välillä ne pitäisi vaihtua, on pitkä. Eli 1.3.2022 vasta on se päivä, jonka jälkeen ei saisi enää olla niitä vanhoja energiamerkintöjä lampuilla näkyvissä. Tosiaan, niin kuin sanoin, niin näitä merkintöjä tulee jo toimittaa, mutta että niitä ei saa laittaa vielä näkyville, vaan että se päivä, jolloin ne tulee kuluttajien nähtäville, on vasta se 1.3.2020. Ja sitten niin, että ne merkinnät ei olisi niissä tuotteissa yhtä aikaa nähtävillä, eli kun sinne laitetaan se uusi merkki, niin kerätään ne vanhat pois. Ja mieluiten niin, että tehdään aina tuotemalleita, että ei ole vierekkäin kahta samaa tuotetta, jossa toisessa olisi uusi ja toisessa vanha. Ainakaan samaa tuotetta, mutta että toki näitä ei niin kuin päivässä kaikkea tarvitse tehdä. Ja tämä koronahan nyt on tuonut omat haasteensa kaikenlaiseen toimintaan, myös näihin energiamerkintöihin liittyen. Ja on tiedostettu EU-tasolla se, että näissä aikatauluissa pysyminen ei ehkä aina onnistu. Ja se komissiokin on meitä kehottanut tietynlaiseen ymmärrykseen sen suhteen, että päivämäärissä ei pysytä. Ja me todellakin Tukesissa tämä huomioidaan, että ei olla niin kuin tarkkana juuri näinä päivinä katsomassa, että asiat on kunnossa, vaan siinä on niin kuin olosuhteet huomioiden joustavuutta. Sitten jos haluaa jälleenmyyjille erilaisia materiaaleja ottaa käyttöön, niin täältä energiamerkintä.fi-sivustolta löytyy siihenkin näitä ja täällä on myös niin kuin sellaista materiaalia, mitä voi ihan kuluttajillekin näyttää siellä kaupassa. Mutta täältä tämä sivusto kannattaa todellakin käydä tsekkaamassa, että kun etsii tietoa vaikka niille myyjillekin, niin täältä löytyy siihen hyvin materiaalit. Ja se, mitä nyt kannattaa jättää mieleen yleisesti ottaen energiamerkintöihin liittyen, on se, että se pitää olla siellä myymälässä tuotteessa tai ihan välittömässä läheisyydessä selkeästi näkyvillä. Eli niin, että se ostaja näkee sen merkinnän ennen kuin hän tekee ostopäätöksen, jos se nyt siellä kaupassa ylipäätään tehdään. Ja sitten kun myydään verkkokaupassa, niin sielläkin se energiamerkintä pitää olla näkyvissä hinnan lähettyvillä, mutta tästä asiasta tuun kertomaan sitten lisää ensi viikolla. Ja sitten on myös tämä EPREL-tuotetietokanta, eli kaikki energiamerkityt tuotteet pitäisi löytyä sieltä. Tästä tulen taas kertomaan sitten 2 viikon päästä lisää. Ja tähän uusiin energiamerkintöihin liittyen nyt hyvä muistaa, että muuten paitsi lamput näistä uusista tuoteryhmistä, niin pitää olla silloin maaliskuun 1. päivä. Tai ruveta silloin tekemään tätä muutosta. Mutta että kannattaa mennä tuonne energiamerkintä.fi-sivustolle, niin sieltä löytyy hyvin sitten lisätietoa. Kiitoksia. Mulla ei kalvoja ole enempää, niin olisiko jotain kysyttävää?